Ootko sä muistanut tarkistaa sun hyppynarun pituuden? Jos et, niin tää video on sulle. Nyt lähdetään yhdessä katsomaan, että kuinka sä sen teet. Okei, aloittelija. Tuon narun keskikohta täältä jalkojen alta, nosta kahvat ylös. Jos kahvat tulee tänne yli olkapäitten, niin silloin tämä mitta on aivan liian pitkä myös aloittelijalle. Sun kannattaa ehdottomasti lyhentää sitä. Jos kahvat tulee tänne kainalon rinnan korkeudelle, niin se on aloittelijalle sopiva mitta. Jos taas oot hyppinyt enemmän, niin sitten voit pikkusen vielä lyhentää narua. Ja miksi sitä narua sitten voi lähteä lyhentämään, kun sun taidot kehittyy? Kun me ollaan aloittelijoita, meidän hyppyasento on yleensä tällainen, eli meillä on kädet täällä levällään kaukana vartalosta ja useimmiten me vielä lähdetään pyörittää tällä lailla narua. Se on ihan ok alussa, kun sä harjoittelet. Mutta sitten kun sä rupeat treenaamaan enemmän, niin suosittelen, että lähdet vähän harjoittelemaan sitä sun hyppyasentoa ja tekniikkaa enempi. Eli lähdet tuomaan kädet lähemmäksi vartaloa. Ja nyt koska mulla oli lyhempi naru entä aloittelijoilla, niin kun mä tuun tähän mun perusasentoon, niin silloin tämä narukin laskeutuu tänne. Eli jos minä lähden tällä mun lyhyellä narulla hyppäämään näin, niin kuin aloittelija, niin tämähän olisi mulle aivan väärän mittainen. Mä joutuisin hyppäämään tosi korkealle. Sen takia suositellaankin, että aloittelijoilla on pikkusen pitempi se naru, niin sä ehdit hioa sitä sun tekniikkaa vähän paremmaksi ja asentoa. Se voi olla aluksi tosi haastavaa pystyä tuomaan ne kädet tänne lähemmäksi vartaloa, mutta se kyllä kehittyy sitä pikkuhiljaa. Eli nyt kannattaa ehdottomasti laittaa sun hyppynarun pituus kuntoon. Älä säädä sitä missään nimessä heti alussa liian lyhyeksi, koska pidemmästä voi aina lyhentää, mutta sitten jos meet vaikka leikkaamaan tämmöisen helmihyppynarun tosta liian lyhyeksi, niin sitten se on vähän hankalaa. Yksi hyvä keino myös tämmöisissä helmihyppynaruissa on laittaa tähän solmo. Ja näin sä sait lyhennettyä hyppynarua helposti ilman, että sä aloit leikkaamaan lankaa tai poistamaan näitä helmiä täältä. Eli tuo on semmoinen nopea kikka. En suosittele, että lähdet käärimään tällainen käen ympärille, koska se vaikuttaa kuitenkin siihen, miten sun ranteet sieltä sitten toimii ja miten se naru käyttäytyy. Ja tämä on hyvä kikka myös, jos teillä on perheessä vaikka vaan yksi hyppynaru käytössä ja useampi käyttäjä, niin sitten perheen pienimmille voi lyhentää vähän äitin tai iskän narua tällä tavalla lyhemmäksi. Tässä vielä muutama asia, josta sä kans tuut huomaamaan, että se hyppynaru on luultavasti liian pitkä. Eli just, että sulla on kädet täällä hirveän kaukana vartalosta, joudut tekemään käsivarsilla ihan hirveän työn ja raskaan työn, että saat narun pyörähtämään. Ja sitten se, että se naru laahaa siinä jalkojen eessä lattia tai se kimpoo siitä ylöspäin. Ja silloinhan se hyppääminen ei missään nimessä ole rullaavaa ja sulavaa. Mikäli sä kuvaat sun hyppäämistä ja sä näet siinä videolla, että se naru pyörähtää täältä niin kuin todella korkealta sun pään yltä, niin silloinkin sä voit lähteä miettimään sitä narun lyhentämistä. Ja mä tiedän, että itsensä kuvaaminen ei ole kaikille helppoa, ei ollut mullekaan silloin aluksi, mutta sitten on ehdottomasti hyötyä, kun sä voit sieltä tarkistaa sun omaa tekniikkaa, just vaikka hyppynarun pituutta ja minkälainen hyppyasento sulla on. Ja sellainen juttu pistä sieltä videolta merkille, että kuinka korkealle sä hyppäät, että muistathan sä pitää ne kevyet, matalat ja joustavat hypyt. Noniin, nyt on sitten laitettu hyppynarun pituus kuntoon. Jos sä kaipaat lisää ohjeita ja vinkkejä, niin ota mun tili seurantaan ja voit myös itse totta kai ehdottaa, että mistä mä tekisin seuraavaksi videon.